Sun äiti on niin tyhmä. Hän osti liput työhakemukseen. Sun äiti on niin vanha. Hän pelasi pelottavaa labyrinttipeliä. Hänet pidätettiin. Sun äiti on niin ruma. Hän luuli merilevää työhakemukseksi. Sun mutsi on niin vanha. Dracula imi hänen verensä. Hän kuoli hitto vieköön. Sun äiti on niin vanha, Bob the Builder sanoi. Sun äiti on niin tyhmä. Hello Kitty sai diabeteksen. Sun äiti on niin köyhä. Sans luuli, että hän oli Super Bowl. Joo, sun äiti on niin köyhä. Hän syö muroja jollain, mitä kalat polttavat. Sun äiti on niin vanha. Hän luuli, että hedelmäbooli oli Xbox Live. Sun äiti on niin köyhä. Hän yritti kiivetä. Sai diabeteksen. Sun äiti on niin lihava. Sans luuli, että hän olisi Xbox Live. Sun äiti on niin vanha. Ankat saivat diabetekseen. Sun äiti on niin tyhmä. Hän yritti kiivetä koko universumi. Sun äiti on niin lihava. Hän syö muroja Super Bowlin kanssa. Joo.